näitä uusia tavaroita ja yhden pussin me onkasin. Niin kuin jossain rusetteja, näitä tällaisia. Ja siihen mä näytän vähän mun muokkaamia petsejä. Ja tässä on yksi, jota mä oon pikkusen vasta muokannut. Tää on tosi paljon kesken tietysti. Ei tää vaan tämmönen ole. Sillä mä en tehdä tällaista. Sitten tää rusetti kuuluu siihen. Mä oon laittanut nää sinitarolla. Sillä kummaliima on latautumassaan. Ja sen takia. No, tässä tulee ekana uudet tavarat. Tässä on näitä yhtiä rusettia. Siinä on tämmösiä. Ja sitten on vielä toiset rusetit, jotka näyttää. Ne näyttää tältä ja noin tosiis. Nää kaikki on suomalaisesta kirjakaupasta. Sitten on jotain tällaista teippiä ja sitten on myös tällaista possuteippiä. Näin. Ja sitten on vielä piipun rassia. Ja nyt tulee muokatut petsit. Tässä eka. Tämmönen. Tässä on tommonen ja tämä on mennyt vähän pilalle. Joten. Ja sitten toi nenä. Toi huulet ja posket ja rusetti ja tämä ihminen korviutta, mikä lähtee helposti. Ja sitten tulee. Ja sitten on Magne, jolla on silmälappu, vaikka se ei kuulu sille. Ja sitten on kesken, sillä mun pitää vahvistaa tää vielä kunnes lakalta täällä. Mikä ajattelin, tai no minun kaveri ajatteli, että sen voisi laittaa tussilla, mutta sitten tarpeeksi laittaa tätä sellaisella huonolla tussille. Ja sitten tässä ovat nämä. Joo, tämmönen. Ja sitten tuolta näkyykin vähän sen. Sitten on tämmönen. On vähän huonommalla kynsilakalla laitettu. Ja vasta kuivuussa. Tälleen. Ja sitten tämmönen, joka on kesken vielä. Mä aion niinku, tätä oli värittämässä, sit mä en mä jaksa. Siinä mä niinku, mä aion värittää tän oranssin osan tästä pinkiksi ja sitten nämä valkoiset osat sinisellä. Mä en tiedä miltä se tulee näyttää, mutta noin. Sitten tulee. Sitten on tämmönen vihreä kissa, jonka mä muokkasin. Se oli ennen tuon värinen. Toi häntä vielä pitää niinku. Siis mä nyt en ole etsiä tällaista väriä ja etsiä tuon hänen päin. Joo. Siis tämmönen tuolta. Tätä ei ole vielä kunnolla. Mutta siinäpä ne oli. Että toivottavasti piditte.